Kylpyhuoneen remonttihan on kodin yksi kalleimmista remonteista teettää ja monesti sille kylpyhuoneen remontille ei ole mitään varsinaista remontin tarvetta, eli siellä ei välttämättä ole mitään kosteusvaurioita tai tämmöisiä, eli halutaan vaan uudet laatat, uusi ilme sille kylpyhuoneelle ja se on aika työläs homma. Me näytetään nyt huomattavasti helpompi ratkaisu siihen, eli millä saadaan tähän kylpyhuoneeseen kokonaan uusi ilme, eli me maalataan nämä kaakelimaalilla nämä seinät. Hommahan lähtee käyntiin kalusteiden irrottamisella, eli vessapaperi, rullatelineet, suihkujen tommoset yläsekotin putket sun muut, niin otetaan, mitkä nyt helposti lähtee tuolta seinästä irti, niin kannattaa ottaa. Silloin jos kaikki kalusteet uusitaan, nekin kannattaa ottaa tässä vaiheessa ennen maalaamista irti, niin se helpottaa huomattavasti tätä työtä. Ennen kuin varsinaista maalaamista päästään tekemään, niin pitää tietenkin nurkkasilikonit poistaa täältä nurkista, koska mikään maalihan ei näiden silikoonien päällä pysy. Tää on oikeastaan semmoista puuhaa, että pitää aika rauhallisesti ja tarkasti tehdä se. Mä teen tän mattopuukolla, mä oon tottunut tällä irrottaa sen. Tän kanssa pitää olla vaan varovainen, ettei vedä tuolta nurkasta sitten mitään kosteuseristyksiä tai vedeneristyksiä rikki sieltä. Kaikkein turvallisin työkalu tähän on semmonen silikoonien poistotyökalu, että melkein sillä kannattaa ne ottaa silloin, kun ei ole tottunut tätä mattopuukkoa käyttämään. Nyt kun me ollaan nurkkasilikonit poistettu, niin aletaan pesemään näitä laattaseiniä ja meillä on tässä näppärä tuote. Tää on tämmönen suihkutettava, sumutettava maalinpesuaine, eli tätä ei tarvi erikseen huuhdella tuosta seinästä pois veden kanssa. Pyyhitään, kun ollaan sumutettu, annetaan vähän aikaa vaikuttaa, pyyhitään mikrokuituliinalla se siitä sitten pois, niin saadaan hyvä puhdas pinta sille kaakelimaalille siihen. Näihin maalausvälineisiin kannattaa kiinnittää huomioon, että ne on laadukkaat, niin silloin me saadaan paras mahdollinen lopputulos tähän maalaukseen. Työjärjestys on tässä kylpyhuoneessa seuraavanlainen, eli mä lähden maalaamaan tällä pienellä siveltimellä noita reunoja ja nurkkia. Silleen muutaman sentin matkalta riittää sieltä. Sen jälkeen mä lähden levittää tällä telalla maalia tohon seinään. Tämä tela on tämmönen nukkapintainen superloonitela, eli tällä tulee just semmonen hyvän paksunen kerros tohon seinään sitä maalia. Ton vois ton maalipinnan jättää tohon telan jäljelle. Siihen jää ehkä ihan aavistuksen pieni semmonen appelsiinipinta. Jos se halutaan siitä niin kun silottaa pois, niin silloin me käytetään tämmöstä tasoittaja sivellintä siihen, eli tällä kevyesti vedetään sitten telattu alue niin ylhäältä alaspäin, niin silloin siitä tulee siisti sileä pinta. Nyt kun mä käytän vuorotellen tässä tätä maalaustelaa ja tasoittaja sivellintä, niin sillä aikaa kun mä telaan uutta maalia tohon seinään, niin mä laitan tän tasoittaja siveltimen tonne pieneen tilkkaan lakkapensiiniä, ettei se pääse kuivumaan sillä aikaa. Sitten kun se otetaan sieltä lakkapensiinistä uudelleen käyttöön, niin pyyhitään siitä tai painetaan purkin reunaa pitkin noin pahimmat lakkapensiinit pois ja sen jälkeen vielä rätillä vähän kuivataan, ettei sitä lakkapensiiniä mene tonne maalatulle seinälle, ettei se ala ohentaa sitä maalia siellä. Silloin kun maalataan pienempiä alueita, niin silloin voidaan käyttää työvälineenä pelkkää sivellintä, eli sillä maalataan alusta loppuun saakka, niin saadaan siisti lopputulos. Viimeisenä hommanahan me sitten viimeistellään tää kylpyhuone silikonisaumoilla ja nyt tässä tapauksessa kun tää seinä on maalattu tämmöisellä alkyydimaalilla, eli puhutaan suomen kielellä tämmöisestä liuotinpohjaisesta maalista, niin silloin kannattaa tän valkoisen värin kanssa, kun tulee valkoiset nurkkasilikonitkin, niin käyttää etikkapohjasta silikoonia, koska siinä voi olla semmonen homma, että jos käyttää näitä uusia neutraaleja silikooneja, niin saattaa käydä silleen, että se sauma lähtee tai silikonisauma lähtee siitä kellastumaan sitten helpommin. Noita silikonin vetotapoja on useita erilaisia, eli vähän niin kuin jokaisella tekijällä on oma tyylisä, millä ne sinne haluaa sitten vetästä tonne nurkkaan. Mä oon tottunut tekemään sen silleen, että mä tuolla silikoniprässillä vetäsen tonne semmosen tasaisen paksun nakin ja sen jälkeen mä kostutan sormea fairi veteen, millä mä sitten silotan sen siistiksi pyöreäksi saumaksi tonne laattanurkkaukseen. Näitä on myös markkinoilla tämmösiä kumilastoja, tämmösiä eri
monenlaisia eri mallisia, eli tästä saa sitten jokaiselle nurkalle katsottua, että millaisen nurkan sinne haluaa tasotella, niin nämä on ihan käteviä apuvälineitä myös. Tässä oli taas hyvä esimerkki, miten pienellä budjetilla saatiin tämmöiselle vanhalle kylpyhuoneelle uusi ilme.